Oikein hyvää huomenta kaikille, ketkä on linjoille päässeet. Kello alkaa olla 9, ja jotta pysytään aikataulussa ja kaikki, ketkä mukaan on lähteneet kuulemaan, niin ei aikataulut lähde siitä sitten venymään. Mun nimi on Marko Pirhonen, toimin Prevenia Healthissä päävalmentajana ja vedän nyt tämän hyvinvointi- ja vuorotyössä webinaarin teille. Ja teillä on mahdollisuus osallistua myöskin tuohon chatin kautta, sit jos tulee kysyttävää. Matkan varrella mä myöskin olen hetken aikaa sitten tavattavissa ja tavoitettavissa tämän webinaarin jälkeen. Jälkeen voi myöskin jäädä sitten vielä keskustelemaan. Mä teen nyt niin, että mä mykistän teidän mikrofonit, jotta ei tule sitten hälyääniä, tai voitte toki itsekin ne mykistää. Siinä vasemmassa reunassa se palkki, jossa on mikrofonin kuva. Jos se on vihreä, se mikrofoni on auki. Huuteliko joku siellä? Niin laittakaa mikrofoni kiinni, eli se mikrofonin kuva pitäisi olla oranssi, niin silloin se ei kuulu. Se kuuluu nyt. Noin. Nyt mä olen mykistänyt teidän mikrofonit, niin ei tule hälyääniä sitten tuonne taustalle. Jos tulee jotain kysyttävää matkan varrella, niin laittakaa tuohon chattiin sitten kysymyksiä. Mutta aloitellaan, niin pysytään aikataulussa. Eli tosiaan, niin mä olen Marko Pirhonen ja vedän nyt tämän webinaarin vuorotyön mahdollisuuksista ja haasteista. Eli millä tavalla vuorotyössä sitä omaa hyvinvointia voisi parantaa. Täytyy saada tuo. Eli tässä lyhyesti webinaarin sisältö. Käydään vähän alkuun tietysti niitä, että minkälaisia haasteita vuorotyö tuo ja toisaalta minkälaisia mahdollisuuksia sieltä voisi löytyä liikunnan, ravitsemuksen ja unen näkövinkkelistä. Et millä tavalla niitä vuorotyön aiheuttamia haasteita ja rasituksia ja haittoja voisi omalla toiminnalla sitten vähentää. Mä laitan tuollaisen sitaatin, että vuorotyö mahdollistaa asioita, joita normaali työaika ei mahdollista. Ja tämä on niinku oikeastaan sellainen punainen lanka tässä webinaarissa ja muutenkin niinku ajatuksessa siitä, että mitä vuorotyöstä ajatellaan. Vuorotyö on usein sellainen, että sitä pohditaan ja mietitään vähän negatiivisen kautta, että se on enemmänkin haitta arjessa kuin mahdollisuus. Ja sen takia pyritään tänään nyt vähän nostaa enemmän esiin niitä mahdollisuuksia ja kaikki ymmärtää toki sen, että vuorotyö on haasteellisempaa kuin se peruspäivätyö monessakin mielessä, mutta se ei tarkoita sitä, että se olisi pelkästään negatiivinen asia. Hyvä. Terveydelliset haasteet vuorotyössä kasvaa. Se on tutkittu fakta ja se on yksi asia, jonka takia olisi ehdottoman tärkeää, että vuorotyötä tekevä ihminen erityisesti keskittyisi hyviin elämäntapoihin ja arjen valintoihin positiivisessa niin kuin näkövinkkelissä. Eli pyrkisi löytämään niitä ratkaisuja, jotka edesauttaa sitä terveyttä ja ne valinnat siellä arjessa olisi terveyttä edistäviä. Eli se oma terveys, hyvinvointi, jaksaminen ja kaikki tällaiset terveyden tukipilarit, ja ne usein nimenomaan on nämä elämäntavat, liikunta, uni, ravitsemus, tupakoimattomuus ja alkoholin maltillinen käyttö. Nämä on sellaisia asioita, joita on hyvä erityisesti vuorotyöläisen pohtia. Eli siellä on monen sairauden riski kasvaa vuorotyössä ja tietysti erityisesti yötyö, joka on sitten oma lukunsa. Tässä tietysti tässä seminaarissa tai tässä webinaarissa mietitään asiaa myöskin
epäsäännöllisen työn kautta, että ei tarvitse olla yötyöläinen tai vuorotyötä tekevä, mutta jos se työaika on vähän niin kuin siellä välillä vähän tota ja välillä vähän tätä, niin se on jo riittävä tekijä aiheuttamaan jonkunlaisia haasteita. Mutta joka tapauksessa aina sopeutuminen ja sellainen suhtautuminenkin vuorotyöhön on joka tapauksessa aina yksilöllistä ja on selvä asia, että nuorempana vuorotyön rasituksista selviää paremmin kuin sitten iän myötä, jolloin ne haasteet palautumiselle erityisesti kasvaa. Tänään puhutaan palautumisesta paljon ja erilaisia keinoja tietenkin siihen sitten on olemassa. Mutta se, mikä on niin kuin nyrkkisääntöisesti tärkeää, on se säännölliset elämäntavat, säännöllinen elämän rytmi, sikäli kun se vuorotyö sen mahdollistaa. Ja sitten kun se vuorotyö sitä alkaa haastaa, niin pyrkii sitten siihen vuorokiertoon löytämään sitten säännöllisyyttä ja sellaista rutiineja ja rytmiä, jotka sitten edesauttaa sitä tilannetta. On tutkittu, että Suomessa jo kolmannes henkilöistä työtä tekevistä suomalaisista tekee vuorotyötä tai epäsäännöllistä työtä. Ja se on jatkuvasti kasvamassa. Maailma pyörii nykyisin 24/7 melkeinpä ja vielä vuonna 2003 tuo luku oli 24%, jolloin se määrä on kasvanut tässä nyt jo reilun 10 vuoden aikana ja huikeasti. Ja tuosta 30% vielä kolmannes sitten tekee myöskin yötyötä, eli 10% suomalaisista työntekijöistä tekee myös jonkun verran yötöitä. Eli tämä haaste on merkittävä myös kansantaloudellisesti ja sen takia se vuorotyön haasteisiin, joita on fysiologisia tämmöisiä elimistöön liittyviä, sitten niitä on psykologisia, jotka on sitten siihen jaksamiseen ja tommoseen hyvinvointiin, henkiseen hyvinvointiin liittyviä ja myöskin tietysti sitten sosiaalisia haasteita, että kaverisuhteiden ylläpitäminen ja hoitaminen on haastavampaa, kun muilla on vapaa viikonloppu ja sovitaan yhteistä menoa ja itse ei sitten niihin pääsekään, kun on töissä. Eli nämä haasteet ja ongelmat on aitoja, mutta jotain ratkaisuja on aina mahdollista löytää. Se, että onko ne sitten helpoimpia tai idealitilanteita ne ei ole, mutta joka tapauksessa näitä haittoja ja haasteita, mitä sieltä tulee, voidaan lieventää, jos ja kun sitä halua siihen on. Etsiä ja löytää niitä ratkaisuja. Mennään niihin mahdollisuuksiin vähän enemmän, eli niin kuin tuossa alussa sanoin, niin vuorotyötä ajatellaan usein enemmän niiden haittojen kautta. On totta kai on tavannut valmennustyössä ihmisiä, jotka nauttii, että he saa tehdä vuorotyötä. He on löytäneet sen vuorotyön tarjoaman mahdollisuuden sinne arkeen, joka tekee siitä arjesta vähän erilaisen kuin se perus normaali, niin sanottu normaali päivätyö ei mahdollista tai tekee siitä hankalampaa. Eli viikolle ajoittuvat vapaapäivät mahdollistaa niin kuin sellaista asioiden hoitamista ja virastoissa asioimista ynnä muuta, jota ei pysty tekemään muuta kuin sitten hankkimalla vapaata töistä tai muuta vastaavaa. Ja nyt kun joulu lähestyy, niin myöskin tämä, että voi käydä sitten jouluostokset tai muut tekemässä vaikka vähän rauhallisempaan aikaan, jos tähän aikaan sellaista enää on. Liikkumisen suhteen monella on haasteita vuorotyössä sen takia, että kokee, että vaikkapa sitoutumiset määrättyihin kellonaikoihin alkaviin liikuntoihin, vaikkapa ryhmäliikuntaan tai sulkapallo, salibändi vuoroihin tai muihin sellaisiin, jotka niin kuin alkaa määrättyyn aikaan määrättyllä kellonlyömällä, on tietenkin vaikeaa tai jossain tapauksessa mahdotonta, jos on aina töissä silloin, kun se on. Mutta toisaalta siellä on se mahdollisuus sitten liikkua just silloin, kun itse haluaa.
ja se mikä on minun mielestä vuorotyössä, varsinkin tällaiseen vuoden aikaan, kun on pimeätä, niin pääsee myös päivällä liikkumaan ulkona, joka mahdollistaa sitten sen päivänvalosta nauttimisen. Kun normaali työläinen menee 8 töihin, niin on pimeätä, ja kun tulee 4 kotiin, niin on pimeää, eli ei pääse nauttimaan siitä. Ja toinen on sitten se, että kun liikuntapaikat tyypillisesti on siellä alkuiltapäivästä tai alkuillasta ja loppuiltapäivästä aika tukossa, niin on myöskin mahdollisuus sitten käydä liikkumassa vaikka aamupäivällä tai myöhemmin illalla, jos se itselle sopii sellainen. Eikä voi liikkua, tehdä omat liikuntasuoritukset sitten sellaiseen aikaan, että kun haluaa ja siellä on mahdollisesti paljon enemmän tilaa. No sitten aikataulujen rakentamiset sinne vapaapäiville. Jos on vaikkapa ystäviä tai muita, joiden kanssa pystytään sosiaalista kanssakäymistä vaikka samantyyppisessä vuorotyössä toteuttamaan, se on mahdollista. Tai sitten niin, että kun se oma vuorotyörytmi on, se on joko säännöllinen tai sitten se on epäsäännöllinen tai se on säännöllisen epäsäännöllinen, malleja on valtavasti, mutta et se, että pyrkisi löytää sieltä aina niitä positiivisia mahdollisuuksia ja ehkä esimerkiksi ystävyyksien sosiaalisen elämän hoitaminen sitten menee enemmän puhelimitse tapahtuvaksi tai verkon yli sosiaalisen median kautta tapahtuvaksi, mutta se ei haittaa, jos sen haluaa nähdä niin. Totta kai henkilökohtaiset tapaamiset vähenee, mutta niiden ei tarvitse loppua, koska kyllähän joskus myöskin vapaata viikonloppua toivottavasti myös vuorotyöläisellä on siellä arjessaansa. Eli viestinä se, että pyrkisi löytämään aina, että miten se vuorotyö tuo positiivisia asioita. Se vie aina jotain. Se on selvä asia, että meillä on aina vaaka, jossa on kaksi puolta ja toisella puolella on niitä haasteita. Se on selvä asia, että niitä siellä on, mutta myöskin siellä tulee jotain positiivisia. Sinne tulee niitä mahdollisuuksia, jos ja kun ne haluaa nähdä. Ja silloin kun ne näkee, niin sitten ruvetaan miettimään se, että okei, millä tavalla tämän pystyisi nyt hyödyntämään tämän erityistilanteen tässä töiden suhteen. Ja tuossa tuommoinen 4 sääntö selvitä vuorotöiden haasteista helpommin. Eli hyväksytään ne hankaluudet osana sitä vuorotyön tekemistä, mutta pyrittäisiin minimoimaan se energia, jota käytetään sen tilanteen murehtimiseen. Pyrittäisiin löytämään se mahdollisuus sieltä enemmänkin kuin se hankaluus. Se hankaluus on fakta, se on siellä olemassa. Mutta pyrittäisiin tekemään se niin, että se olisi kuitenkin enemmän niitä hyviä juttuja. Ja sitten se, että suunnittelee paljon asioita. Vuorotyöläisen arjessa se suunnittelu on äärimmäisen merkittävä asia. Sitä ei ehkä tällainen päivätyöläinen aina ymmärrä, että minkä merkitys sillä on ja kuinka tärkeää se suunnittelu on, että tietää, missä tapahtuu, milloin mennään ja millaisia mahdollisuuksia siellä sitten on. Vaan et se on niin kuin sellainen, että se vapaus sen kalenterin suhteen, eli se, että siellä on vapaa päiviä sellaisina päivinä, kun muut on töissä tai tekemässä jotain muuta, ja pääsee sinne suunnittelemaan sitten itselleen sopivia toimintoja, niin sitä kautta löytyy myös niitä mahdollisuuksia. Ja ennen kaikkea se suunnittelu ihan syömisestä, harrastamisesta, nukkumisesta alkaen on hyvä miettiä ihan suunnittelun kautta. Kuulostaa hassulta, mutta mitä paremmin se on suunniteltu, niin sitä helpompi se on myöskin toteuttaa. Ja ennen kaikkea pyrkiä pitämään huolta elämäntavoista. Ennen kaikkea varmistaa palautuminen. Se on se oleellinen asia, ja palautumiseen on sitten tuossa kohta mennään tarkemmin, niin monia asioita, joilla sitä pystytään lisäämään. Ennen kaikkea tietenkin nukkuminen. Hyvä.
mennään sitten ensimmäiseen konkreettiseen. Eli tässä käydään tosiaan liikunnan ravitsemuksen ja unen kautta lyhyesti tärkeimpiä asioita. Nämä aiheet on tietysti laajoja, ja tämän webinaarin tarkoitus ei tietenkään ole perata tätä koko pakettia ihan auki. Meillä on Preveniassa tulossa myöskin verkkokurssit hyvinvointi- ja vuorotyössä tuossa alkuvuodesta, jolloin mennään syvällisemmin näihin aiheisiin, ja ne on sitten myöskin mahdollista kenen tahansa osallistua niihin. Mutta siitä lopuksi vähän enemmän. Liikunta, kaikki tuntee liikunnan positiiviset vaikutukset. Siitä on sen verran paasattu ja kerrottu ja luettu medioista. Viime vuosina sitä on paljon tutkittu. Liikunta on tutkittu varmasti eniten ja sitä on omalla tavallaan helpoinkin tutkia. Mutta nyrkkisääntöisesti tietysti se, että jos työ on raskas fyysisesti, niin silloin liikunta on parhaimmillaan sellaista, että se myöskin sitten palauttaa, varsinkin niillä raskailla työjaksoilla. Ja sitten taas, jos on helpompi työ, istumatyö, vaikkapa valvomotyö, yötyötä tai muuta, niin silloin myöskin siinä vastapainoksi ehkä vähän reippaampi liikunta voi toimia paremmin. Toinen liikunnan merkittävä apu on ikääntyvälle lihasvoiman ylläpitäminen, eli kun ihminen 30 ikävuoden jälkeen alkaa menettää lihasmassaa ja sitä kautta lihasvoimaa, niin sen takia liikunnan kautta ja ennen kaikkea tietysti lihaskuntaharjoittelun kautta pystytään ylläpitämään ja jopa ehkäisemään sitten hidastamaan merkittävästi sitä lihaskatoa ja sitä kautta työkykyä pystytään ylläpitämään pitempään ja ennen kaikkea myöskin sitten ikääntyvällä ihmisellä toimintakykyä. Eli mitä enemmän on ikään, sitä tärkeämpää on lihaskunto. Eli sen merkitys korostuu iän myötä. Palautumiseen liikunta on ihan loistava työkalu, kun se toteutetaan oikein. Niin äsken tuossa tuli, se aina sotkee niitä elimistön normaaleja rytmejä ja arkea, se vuorotyö. Mutta liikunnalla pystytään, kun se toteutetaan palauttavassa mielessä raskaiden jaksojen jälkeen ja semmoisessa aktivoivassa mielessä silloin, kun on tarpeen virkistäytyä, niin se toimii loistavasti. Mutta kaikki rasitukset, joita vuorotyö aiheuttaa ihmiselle ja elimistölle, niin myöskin liikunta tuo sinne tukea. Eli palautuminen paranee silloin, kun kunto on hyvä ja noi tollaiset rasitukset on sitten vähemmän kuormittavia. Raskaat työjaksot, ja varsinkin jos nyt on yötyötä, niin silloin on hyvä keskittyä ennen kaikkea varmistamaan riittävä uni. Ja liikunnan tuki sillä kohtaa tulee semmoisena palauttavana parhaimmillaan esiin. Eli silloin kun on muutaman päivän yövuoroputki, niin silloin rasittavan liikunnan tekeminen ei välttämättä ole se paras vaihtoehto, koska elimistö käy puolitehoilla ja sitä kautta sitten siellä erilaiset riskit kasvaa sitten loukkaantumiseen ja siihen, että se palautuminen heikkenee, koska kova harjoitus myöskin on elimistölle omanlaisensa rasitus. Eli mieluummin ehkä niin, että raskailla yövuorojaksoilla erityisesti niin on hyvä keskittyä palautumiseen, ehkä ulkoiluun, kävelyyn. Sitten jos haluaa jotain liikuntaa mennä tekemään, niin sitten ne voisi olla jotain tämmöisiä venyttelyyn ja joogaan ja muuhun taipuvia liikuntamuotoja, joissa sitten on rauhallinen tahti ja pyritään enemmän sen palautumisen kautta saamaan se liikunnan vaikutus. Ei ole mitään yhtä tapaa toteuttaa sitä liikuntaa. Eikä vaikka tässä nyt yleisohjeena puhun, että voi olla järkevää liikkua rauhallisesti yövuorolla, niin jollekin sopii myöskin sitten reippaampi liikuntaa. Eli liikunnan kohdalta erityisesti semmoinen kokeilu, mikä toimii itselle, on hyvä tehdä. Ja kuunnella sitä kroppaa. Kyllä kroppa on fiksu, se kertoo, tietää milloin pitää tehdä
kevyemmin ja antaa se sitten myöskin se kuunnella sitä kroppaa ja antaa se mahdollisuus sille palautumiselle. Liikunta joka tapauksessa on aina parhaimmillaan niin, että se on suunniteltu sulle itsellesi just sun omiin rytmeihin sopivaksi. Ottaen huomioon ne erilaiset työvuorot, ne kierrot, sun ruokailu, kaikki nukkumisesta, nukkumisrytmistä järjestelystä alkaen, jotka myöskin on sitten sellaisia tilanteita, jotka joka tapauksessa on haasteellisia toteuttaa vuorotyössä. Liikunnassa ollaan aina tapojen ja tottumusten äärellä. Eli minkälainen oma suhde liikuntaan on ihan sieltä lapsuudesta, nuoruudesta alkaen. Jos ei sulla ole koskaan ollut kokemuksia, positiivisia kokemuksia liikunnasta, niin on vaikea 50-vuotiaana, 55-vuotiaana, 60-vuotiaana ruveta miettimään, että pitäisi ruveta liikkumaan, mutta kun se ei koskaan ollut sellainen juttu, josta mä oon saanut positiivisia fiiliksiä, niin sen takia on vaikea monasti sitten ajatella sitä liikuntaa niin kuin sellaisena hyvänä lisänä arkeen, koska se ei koskaan sitä ollut. Koululiikunnasta vaikkapa huonoja kokemuksia sitä kautta liikunta on jäänyt. Mutta ennen kaikkea se on yksi asia, jota voi harjoitella ja pyrkiä löytämään sellaisia tapoja, kokeilla erilaisia liikuntamuotoja, pyrkiä löytämään sellaisia tapoja liikkua, jotka toimii just sulle. Yksi tykkää pelata jotain, toinen tykkää mennä kuntosalille, kolmas haluaa mennä ulos kävelylle. Eli mikä tahansa se sellainen liikuntamuoto onkaan, niin löydät sen oman tavan ja oman tason se toteuttaa. Jos et ole liikkunut, niin aloita, kokeile kerran ja kuulostele, miltä se tuntuu. Ja oot tyytyväinen siitä, että oot sen ensimmäisen liikuntakerran pystynyt suorittamaan. Nyt kun mennään sitten liikunnan käytännön toteutukseen, niin tietysti aamu- ja päivävuorossa, kun puhutaan töissä, niin sinällään on ajallisia haasteita. Toki se sitten se haaste tulee esimerkiksi hyvin varhaisessa aamuvuorossa, kun menee vaikkapa kuuteen töihin tai jopa aikaisemmin, niin sitten se lepääminen ennen liikuntaa tulee merkitykselliseksi, mutta liikunnan suorittamisen kannalta sinällään ei ole haasteita, eli se liikunta sinne alkuiltaan, loppuiltapäivään on se paras hetki, niin kuin tuossa äsken mainittiin, se 17-20 aika on usein monessakin liikuntapaikassa se tukkosin aika. No yövuorot sitten, tuossa jo äsken vähän sivusin sitä, eli yövuorojakin on valtavasti erilaisia. On sellaisia, jotka loppuu siellä alkuyöstä alkaa loppuyöstä tai on koko yön kestäviä erilaisia malleja ja se on vaan niin, että kun ihminen on pohjimmiltaan tarkoitettu nukkumaan yöllä. Eli yö on aikaa, kun on pimeää, niin elimistö on sisäinen rakenne toimii niin, että nyt on aika nukkua, nyt on aika palautua, taas päivällä jaksetaan. Ja nyt kun ihminen tekee sitten sitä, että valvotaan väkisin, niin silloin se heittää häränpyllyä, se elimistön sisäinen toiminta ja sitä kautta ne haasteet kasvaa valtavasti. Jos niitä yövuoroja nyt on vähän, niitä on yksi tai kaksi, niin palautuminen totta kai on nopeampaa ja pääsee siihen sellaiseen normaalirytmiin nopeammin. Ja voi olla, että yksi yövuoro niin ei välttämättä edes vaikuta liikunnan suorittamiseen millään tavalla. Eli pystyy vaikka päiväunilla sitten korvaamaan sitä menetetty yöunta ja liikuntakin onnistuu. Mutta joka tapauksessa suositelluimpia tutkijoidenkin näkövinkkelistä on se, että se on sitten se yövuoron jälkeinen päivä on selkeä lepopäivä. Tai sitten, että tehdään jotain palauttavaa liikuntaa kevyessä muodossa. Eli se, että mikä se muoto on, niin pääsääntöisesti niin, että ei tehdä voimakkaasti sykettä nostavaa liikuntaa rankkoja pallopelejä tai isoilla painoilla kuntosaliharjoittelu, vaan se on ehkä enemmän semmoista maltillisempaa ja tietoisesti kevennettyä ja kevyttä liikuntaa. Mutta se, että kun se oma rytmi, jokainen
tietää sen oman rytmin siinä työssä, niin sen mukaan sitten rakentaa sitä rytmiä. Jos se kiertää nopeasti, niin sitten se rytmikin löytyy nopeammin, mutta jos se pitkä kierto, vaikka aina viikko yhtä vuoroa, niin silloin se ikään kuin oma elimistö ja arjen kierto on sitten sitä 3 viikkoa, 4 viikkoa, jos siellä on vaikka vapaa viikko sitten vielä. Eli se rakentuu sitten vähän isommassa kuvassa, mutta joka tapauksessa, että siellä ne määrätyt rutiinit säilyisi. Ja nimenomaan yövuorojen ja ehkä sitten hankalimpien aamuvuorojen, jos on aikaisia tai myöhään jatkuvien iltavuorojen jälkeen, pitää ensisijaisesti huolta palautumisesta unen kautta ja sen jälkeen sitten ottaa niitä liikunnan mahdollisuuksia sinne mukaan. Mutta joka tapauksessa nämä, mitä tässä tulee nyt, nämä on ohjeita, nämä on suosituksia, mitä on todettu, että on hyviä pääsääntöisesti, mutta jokaisella on ne omat, että täysin muutkin ajat voi yllättäenkin sopia sulle paremmin. Iltavuoroissa ehkä se haaste on sitten vielä sellainen, että kaikki ihmiset ei ole niin sanotusti aamuihmisiä. Että kun on illassa ollut töissä, niin sitten sulla on kuitenkin se aamupäivä yleensä sitä vapaa-aikaa, tulee nukuttua vähän enemmän, syötyä myöhemmin, aamupala, ja sitten se menee helposti siihen, että no tässä viimeiset 4 tuntia mä nyt odottelen, että se vuoro alkaa. Eli aamupäivät on mahdollisuuksia täynnä, kun ne sieltä löytää, eli liikunnalle loistava paikka toteuttaa. Eli se aamun herättävä liikunta ennen työvuoroa toimii erinomaisena vireyttä nostavana sinne työpäivään. On hyvä fiilis olla töissä, kun on aamulla sitten käynyt vähän liikkumassa. Se voi olla reipas kävely ulkona tai se voi olla sitten ihan kunnon harjoitus kuntosalilla tai juoksulenkki tai pyörälenkki tai mikä tahansa. Mielellään tietenkin aina ulkoliikuntaa, koska sitä valoa varsinkin tähän aikaan on hankalampaa saada. Ja vielä vähän liikuntaan liittyen. Ulkoliikunta on hyvä toteuttaa säännöllisesti nimenomaan, että jos on tämmöinen nopea vuorotyö, eli se tämmöinen luonnonvalo hidastaa sitä vuorokausirytmin viivästymistä, kun elimistö pyrkii koko ajan semmoiseen balanssiin ja tasapainotilaan, että jos ei koko ajan on myöhemmin ja myöhemmin menet töihin tai myöhemmin ja myöhemmin nukkumaan, niin elimistö kyllä sopeutuu siihen ja pyrkii sitä balanssia ylläpitämään. Mutta pyritään siihen, että se sisäinen kello, se vuorokausirytmi viivästyisi mahdollisimman vähän. Eli ei tulisi sitä, että unensaanti heikkenee ja muuta vastaavaa. Sitten kun puhutaan nukkumisesta, unenlaadusta ja siitä, että millä tavalla liikunnalla pystytään parantamaan nukkumiseen ja uneen laatutekijöitä ja tietysti määrää jonkun määrin, niin siihen on paras rauhallinen, vähän pitempikestoinen kestävyysliikunta. Eli elimistön kierrokset ei nouse liikaa, joka ikään kuin se, että kun elimistön kierrokset nousee, aineenvaihdunta on koholla, niin se saattaa joissain tilanteissa sitten näissä vuorotyötilanteissa heikentää sitä nukahtamista. Ja sen takia tuollainen maltillinen liikunta, jossa syke pysyy kohtalaisen matalalla tasolla, niin helpottaa sitten sitä puolta merkittävästi. Taas ei ole mitään yhtä sääntöä, mutta pääsääntöisesti on näin. Jollain ihmisillä ei ole merkitystä, toisilla ei vaan ole vaikutusta, vaikka liikkuisi kuinka kovaa ja rajun treenin tekisi, niin se silti ei haittaa nukkumista. Toiset on taas hyvinkin herkkiä sille, että vähänkään kun elimistö käy kierroksilla, niin ei saa niin kuin itsestään sitä unta kunnolla. Ja se nimenomaan johtuu siitä, että elimistö on vielä tekemässä liikuntaa, palautumassa siitä. Tuossa jo vähän tulikin sitä, että jos on pitkä jakso, vaikkapa yövuoroja tai rankkoja, pitkäksi venyviä iltavuoroja, jotka haastaa sitä normaalia nukkumisrytmiä merkittävämmin, koska se unen alkuillan uni on se
merkittävin uni, eli aamuyöstä se uni aina kevenee, eli siellä ensimmäiset 4 tuntia pääsääntöisesti unessa on ne syvän unen vaiheet, ja jos sitä tuollaisella myöhään venyvällä iltavuorolla tai myöhään tehdyllä liikunnalla, rankalla liikunnalla haastetaan, niin se on vielä isompi haaste kuin se, että aamusta ne unet vähän lyhenee. Eli nukkumisen määrää kannattaa aina pyrkiä lisäämään enemmänkin sieltä iltapuolesta kuin aamupuolesta, että nukumma nyt pitempään. Se, että miten liikuntaa tehdään, työvuoron jälkeen ei ole varmastikaan paras hetki sitä tehdä, varsinkaan jos se on nimenomaan ollut vaikka yötyö. Silloin on hyvä hoitaa se, varmistaa se lepo, nukkuminen ja syömisen puoli kuntoon ennen kuin tekee liikuntaa. Erityisesti raskaissa liikunnoissa, jossa sitä energiatarve on suuri, ja myöskin sitten varsinkin lihaskuntoharjoittelussa, jos tehdään voimakasta lihaskuntoharjoittelua, niin sen vaikutukset verensokeriin on merkittävän suuret, niin silloin on hyvä varmistaa myöskin sen syömisen kautta, hyvän syömisen kautta, että energiatasot ja verensokeritasot pysyy. Päiväunet on monessa kohtaa pidetään vähän huonona asiana, mutta vuorotyöläisellä oikein ajoitettu päiväunijakso on erittäin hyvä, vaikkapa ennen yövuoron alkua on hyvä ottaa pienet nokoset ja sitä kautta sitten vielä saada vireyttä sinne työvuoroon, ettei ne heti sitten 10 työvuoro alkaa, niin 11 alkaa jo silmäluomet lupsamaan, että pitäisi päästä nukkumaan. Hyvä. No se liikunnasta tässä vaiheessa, niin kuin sanottu, aihe on laaja ja siellä on merkittäviä tekijöitä henkilökohtaisella tasolla ja yksilöllisellä tasolla, joita voi hieroa vaikka kuinka kauan, mutta että ne pääsääntöisesti tuli tuossa nyt semmoisena isoina otsikkoina. Ravitsemuksen osalta tietysti painohallinnalliset asiat, ylipainolle riski kasvaa myöskin vuorotyössä merkittävästi, koska esimerkiksi huono yöuni on altistava tekijä ylipainolle, ja sitten jos tehdään 3 vuorosta työtäkin esimerkiksi, niin silloin se unirytmi on jo merkittävästi sekaisin, jolloin se ikään kuin helpottuu se painon nousu. Mutta pääsääntöisesti ruokailussa on 3 asiaa, joilla saa merkittäviä terveysvaikutuksia syömiseen. 3 asiaa, eli ruokailurytmitys. Me palataan kohta rytmitykseen, koska rytmitys on vuorotyöläisen tärkein asia. Mutta rytmitys, että syödään säännöllisesti pienehköjä aterioita, kuitenkin riittäviä aterioita. Ne ei saa olla myöskään niin kuin liian pieniä ja pelkkää salaattia, vaan siihen pitää olla kunnollisia elementtejä siihen syömisessä. Ja ihan perus kotiruoka riittää. Syömisestä on viime aikoina tehty vähän sellaista liian vaikeaa, niin sen takia semmoinen perussyöminen, ihan normaalin kotiruuan syöminen on terveyden kannalta erittäin hyvä valinta. Ruokailun normalisointi on 2. asia, eli syödään sitä normaalia ruokaa, vältetään yksipuolisia valintoja, koska usein se sitten menee, kun syöminen on hankalaa, niin se menee sellaiseen leivällä elämiseen, jolloin siitä tulee hyvin yksipuolista, tai syödään nopeasti, helposti saatavaa A, valmis ruokaa, tai B, tämmöistä pikaruokaa. Ja 3. tärkeä asia on se, että suhtautuu siihen syömiseen rennosti. Eli kun, niin kuin sanoin äsken, syömisestä on tehty nyt vähän sellainen peikko, että siitä on tehty kauhean vaikeaa, ja nyt kun ei tiedä oikein mihin uskoo erilaisista lähteistä, kun tulee erilaista tietoa ja on tutkijoita ja kokemusoppijoita, jotka on sitä mieltä, että tämä on hyvä ja tämä on huono, ja toinen on sitä mieltä, että no, meillä ei ole tällaisesta mitään näyttöä, niin ei tiedä oikein mihin uskoo. Mutta se, että perusruuan syöminen, syö säännöllisesti hyvällä rytmillä, ja tässä tämä 3. kohta, syö paljon kasviksia,
hedelmiä, marjoja, juureksia, mitä tahansa kasvikunnan tuotteita. Ylärajaa ei ole, eli niitä saa syödä oikeasti paljon. Alarajahan on määritetty sinne 0,5 kiloon ja monen mielestä 0,5 kilo on paljon, mutta jos mietitään sitä, että yksi banaani painaa noin 200 grammaa, tomaatti helposti, isohko tomaatti 100 grammaa, niin siinä on jo 300 grammaa kasassa, eikä ole tarvinnut syödä vielä paljon mitään. Eli hyvin helposti sen 0,5 kiloa kyllä saa. Ruokailu ja vuorotyö on siinä mielessä nyt haasteellinen, kun ne ruokailujen väliset tauot helposti lähtee venymään. Aterioita saattaa jäädä kokonaan pois, koska voi olla sellainen vaikka, että työpaikka ruokala on auki päivällä ja se ei ole enää illalla auki, jolloin ei ole mahdollista syödä siellä. Ja sitten jos ei ota eväitä mukaan, niin sitten voi olla, että ei tule syötyä mitään. Väsymys tekee sen, että valinnat on usein huonompia. Eli väsynyt, nälkäinen ihminen tekee pääsääntöisesti valintoja sen pohjalta, että elimistö kaipaa sokeria. Ja silloin se on ihan sama sille elimistölle, että mistä se sokeri tulee. Ja silloin se sokeri hankitaan sieltä, mistä sen saa helpoiten. Se voi olla joku suklaa-automaatti tai limsa-automaatti työpaikalla tai keksipaketti työpaikan kahvihuoneen kaapista, mitä tahansa. Ja valinnan mahdollisuudet heikkenee. Siinä on paljon sellaisia asioita vuorotyössä, jotka haastaa sitä syömistä ja hyvää rytmiä ja suunnitelmallisuutta. Mutta se rytmityksen merkitys on ensimmäinen ja tärkein asia, tai rytmitys on ensimmäinen tärkein asia, jota vuorotyöläisen kannattaa lähteä kehittämään. Eli se, että sulla on syömisessä hyvä rytmi. 3 tuntia, 4 tuntia aterioiden välissä. Riittävät kokoiset, mutta kuitenkin pienehköt, kevyehköt ateriat. Ja tämä korostuu siellä yövuorossa. Yövuorossa ei kannata syödä raskaita aterioita, koska sen tietää, että silloin se väsymys tulee kahta kauhempana sitten sen tuntisen ruokailun jälkeen. Ja sitten kun löytää semmoisen rytmin, niin se sallii helpommin sen, että se rytmi kääntyy. Eli ei sinällään sillä ei ole väliä, että onko aamupala aina 7 aamulla. Aamupalan voi syödä 10 aamulla. Aamupalan voi syödä jopa vielä myöhemmin. Eli käytännössä se, että se ruokailun kello kääntyy, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Pidetään kiinni siitä rytmistä. Totta kai, jos päivätyössä on ja syö aamupalan 7, lounaan 11, välipalan kello 14 ja päivällisen kello 17 ja vielä iltapalan kello 20, niin silloin ne syödään siihen aikaan. Mutta sitten kun on vuorotyöläinen, niin nämä kaikki samat 5 ateriaa voidaan pitää siellä, mutta se kääntää vaan sitä kelloa. Eli nukkumisen aikaa tietysti on nukkumisen aikaa ja sitten syödään taas kun ollaan hereillä säännöllisesti. Ja silloin kun löytää sellaisen itselleen hyvän säännöllisen ruokailurytmin, 3-4 tuntia aterioiden välissä elimistö alkaa ilmoittaa, että nyt on vähän nälkä, nyt on hyvä syödä. Kuuntelee elimistöä, syö silloin kun nälkä on. Ja taas se rytmi siirtyy. Se, että aterioiden nimitykset muuttuu, että ei ole aamupalaa välttämättä ollenkaan, jos nukkuu yli 10 ja syö ensimmäisenä lounaa. No silloin se on se ensimmäinen ateria, olkoon se sitten aamupala. Mutta joka tapauksessa, kun keskittyy rakentamaan itselleen hyvän rytmin ja se löytyy, niin se sallii helpommin poikkeamia. Ja se sallii enemmän sellaista pelivaraa silloin, kun se elimistö on tottunut siihen, että syödään säännöllisesti, riippumatta nyt siitä, mikä se kellonaika päivästä on. Ja se mahdollistaa sitten sen syömisen terveellisemmän rakenteen. Silloin tulee vähemmän niitä sellaisia mielitekoja, vähemmän sitä sellaista, niitä huonoja valintoja siihen syömiseen. Mitään ei itseltään pidä lähteä kieltämään. Syömisen suhteen niin ei ole mitään yksittäistä ruoka-ainetta, joka aiheuttaa ylipainoa. Ei kannata miettiä sitä, että voiko syödä jotain. Kaikkea voi syödä. Totta kai järki sanoo se, että salaatteja voi syödä enemmän kuin suklaata. Terveydenpainon näkevinkkelistä, luonnollisesti. No, vähän karrikoitu esimerkki, mutta kuitenkin.
Eli ei ole mitään sellaista, että etteikö suklaata voi syödä joskus. Totta kai voi syödä. Kaikki ymmärtää sen, että levypäivässä ei välttämättä ole hyvä ratkaisu. Terveyden eikä painon kanssa. No sitten tuossa vielä ihan käytännön vinkkejä sitten syömisen rakentamiseen, ruokailujen rakentamiseen. Eli käytännössä tietysti se, että jos se vuoro on yövuoro, tai se venyy sinne yöhön, tai sitten se on hyvin myöhäinen se iltavuoro, jolloin nukutaan pitempään, niin ne on ehkä enemmän sellaisia, jossa sitä suunnittelua kaivataan. Aamuvuorot, päivävuorot, niin ne menee aika lailla siinä omalla rytmillään sitten. Toki se sama rytmi, mutta se on helpompi rakentaa sitten sellaisen sen tyyppisessä vuorokierrossa. Mutta erityisesti yövuorossa ruokailu on syytä pitää aika kevyenä joka tapauksessa, että se ei toisi sitä väsymyksen tunnetta. Syö sitten vähän useammin, mutta syö sitten vähän ja kevyesti. Tässä kohtaa taas myöskin helposti sulavat ruuat, hedelmät, paljon kuituja sisältävät ruuat, eli kuitupitoiset leivät ja tämän tyyppiset, no kasvikset luonnollisesti sisältää vesiliukosta kuitua, niin niitä paljon. Ja jos niin sanottua pääateriaa yövuorossa syö, niin se on hyvä tehdä siinä alkuvuoron aikana ennen kello yhtä yöllä. Ja sen jälkeen sitten vähän useammin, mutta kevyesti paljon hedelmää, kuitu ja sitten semmoista sopivasti hiilihydraattipitoista. Eli hiilihydraatti on käytännössä, hiilihydraattipitoiset ruoat on käytännössä niitä, jotka on joskus maasta kasvaneet. Jos proteiini on sitten joskus kävellyt tällaisena karkeana jakajana. Eli se hiilihydraatti sulaa nopeasti eikä jää sitten niin kuin vatsalaukkuun pitkäksi aikaa. Eli tässä ei ole nyt tarkoitus ikään kuin koko ajan poistaa nälän tunnetta, ylläpitää kylläisyyttä, vaan nyt on tarkoitus ylläpitää vireystasoa mahdollisimman terveellisellä tavalla. Eli yövuoro ja painon hallinta ja painon pudottaminen on huono yhtälö, niin kuin äsken aikaisemmin tuossa mainitsin, niin yövuoron ruokailun tärkein tehtävä on ylläpitää vireystasoa, ehkäistä väsymystä, ylläpitää sitä työkykyä sen yövuoron aikana. Sen takia tässä kohtaa se hiilihydraattipitoisuus on nostettu vähän ehkä korkeammaksi kuin perusohjeistuksessakin voisi olla. Sitten kun se vuoro alkaa loppua, niin syö vielä jotain kevyesti ennen kuin menet nukkumaan, koska sitten taas ei haluta sitä, että nälän takia herätään kesken unien ja sitä kautta se palautuminen heikkenee. Suunnittelusta puhuin jo aikaisemmin liikunnan suhteen, mutta myöskin ruokailu on sellainen asia, jota on hyvä suunnitella. Sä tiedät tasan itse vaan, että minkälainen se työvuoro pääsääntöisesti on, ja suosittelen sitä, että varautuu jonkunlaisilla eväillä. Monet menee vähän sen taakse, että no en mä pystynyt siinä mitään eväitä kantamaan mukana. Myslipatukka tai proteiinipatukka tai hedelmä kulkee aika pienessä tilassa mukana, että jos ei mitään muuta kerkeä, niin sitten sen ehtii syömään sitten jossain välissä. Eli pyri oikeasti varmistamaan sitä, että sitä energiaa on riittävästi saatavilla, koska se tuo taatusti lisää sitä työvireyttä sinne hankalaan vuoroon. No kahvi on sitten sellainen, että se on totta kai taas asia, johon osa on hyvinkin tottunut ja juo paljon, eikä siitä ole mitään vaikutuksia, mutta toisilla se vaikuttaa esimerkiksi nukahtamiseen sitten merkittävästikin, silloin ehkä se kahvin juomisen välttäminen ennen nukkumaan menoa muutamaan tuntiin voi olla hyvä idea, koska sitten kun tulee met kotiin sen myöhäisen iltavuoron jälkeen, vaikka siinä aamujen tunteina, niin varmistat sen, että uni tulee, ja toisaalta taas sitten aamulla, kun meet kotiin yövuoron jälkeen, niin varmistat sen, että pystyt nukahtamaan ettei se kahvin kofeiini sitten pidä sua hereillä. Tuommoinen aikainen aamuvuoro, joka tyypillisesti alkaa 5 aikaa tai 6 aikaa, niin silloin voi olla hyvä miettiä esimerkiksi aamupalaa niin, että ei tarvitse heti syödä heräämisen jälkeen 4:00 vaikka. Että
että se voisi olla niin, että sen aamupalan syö. Et kun herää, niin juo vettä ja välttämättä ei tarvitse sillä kohtaa muuta ottaakaan, ja sitten tunti tai kaksi heräämisen jälkeen työpaikalla voisi syödä sit kunnollisen aamupalan, kun ehkä se elimistökin on jo vähän herännyt, jolloin voittaa siinä. Myöskin ehkä sitten aikaa, sitä uniaikaa, muutaman minuutin saa nukkua pitempään. Mutta tämäkin valmistautua siihen, että varmistaa, että siellä työpaikalla on se mahdollisuus syödä, ja jos ei ole, niin sitten tehdä, suunnitella se homma, tehdä se aamupala se edellisenä iltana jo valmiiksi. No sitten vielä uni tähän loppuun, vaikka viimeisenä onkin ne yhtään vähäisimpänä. Uni on merkittävin yksittäinen tekijä vuorotyöläisen hyvinvoinnissa. Se on fakta, joka itse asiassa voisi sanoa, että melkeinpä kenen tahansa teki vuorotyötä tai ei, että uni on äärimmäisen merkittävä tekijä. Sille pitäisi antaa enemmän arvoa. Nykypäivänä tuntuu, että unta ei arvosteta tarpeeksi, ja siksi nukutaan liian vähän, ja on ihan tutkimuksessakin todettu, että suomalaiset nukkuu tällä hetkellä aivan liian vähän, ja sellainen jatkuva väsymys on niin kuin päällä. Mutta vuorotyöläisellä se korostuu vielä enemmän. Varmistetaan se riittävä unen määrä, ja laatu on tietysti sellainen, joka on haastavampaa omalla tavallaan, koska päiväsaikaan nukuttu uni ei ole koskaan samalla tavalla palauttavaa kuin yöaikaan nukuttu uni. Mutta määrän suhteen pyritään siihen, että saadaan nukkua silloin, kun sen aika on. Vaatii toki järjestelyä sitten mahdollisesti kotona ja muuta vastaavaa. Mutta pyritään pitämään siitä unihygieniasta kiinni, ja unihygieniahan tarkoittaa niitä pieniä tottumuksia, tapoja siellä päivän aikana ja ennen kaikkea siellä ennen nukkumista tapahtuvina rutiineina, että mitkä edesauttaa sitä nukahtamista. Eli tyypillisenä hyvänä esimerkkinä vaikkapa se, että kännykästä kattelee vielä Facebookista viimeiset päivitykset just ennen nukkumaanmenoa, joka on huono ajatus siinä mielessä, että tuommoinen sinivalo, joka tulee näistä elektronisista laitteista, aktivoi aivoja, ja aivothan sen nimenomaan sen unen tarvitsee. Ei kroppa sinällään tarvitse unta. Kropalle riittää se, että maataan tai istutaan. Se lepää siinä, mutta aivot tarvitsee unta. Ja jos aivoja aktivoidaan just ennen nukkumaanmenoa, niin se palauttavan unen saaminen viivästyy ja heikkenee sitä kautta merkittävästi. Yövuorot on tietenkin se merkittävin asia, koska se aika, jonka elimistö haluaa nukkua, niin ihminen pysyttäytyy hereillä ollakseen töissä. Ja niin kuin äsken sanoin, päivällä nukkuminen ei ole koskaan samanlaista kuin yöllä nukkuminen. Se on äärimmäisen tärkeää varmistaa kuitenkin se päivällä nukkumisen onnistuminen. Se edellyttää enemmän nukkumisympäristöltä, eli jos vieressä on rakennustyömaa ja siellä aloitetaan moukaroimaan 7 aamulla, niin se on varma, että yötyöläinen ei siinä nuku. Toinen asia on tietysti perhe, pienet lapset, jos siellä pyörii niitä, niin se pitää myöskin pyrkiä mahdollistamaan se vanhemman nukkuminen siellä päivällä. Mutta tässäkin on tärkeää se rytmi. Pyritään aina menemään samaan aikaan nukkumaan. Ja varmistetaan, jos mahdollista, se pimeys. Tietysti jo kesällä aurinko paistaa, niin silloin on hyvä käyttää vaikka silmälappuja tai muita vastaavia, jolloin edes vähän huijataan sitä elimistöä luulemaan, että on yö. Vältetään tämmöisten virkistävien aineiden käyttöä muutamia tunteja ennen nukkumista. Ja ne on tietysti tällaisia, missä kofeiini tyypillisesti on vaikuttavana aineena. Unenlaatuun tulee myöskin sitten vaikuttaa se pieni ateria ennen nukkumaanmenoa. Varmistetaan se, että ei tule nälkä. Ja tuommoinen hiilihydraattipitoinen ateria myöskin sopivasti antaa sitten sellaisen tutkitusti unenlaatuun vähän boostia myöskin. Ja sitten se liikunta.
siellä muun aikana, eli nukkumisen ulkopuolella, liikkuminen sinällään ulkona varsinkin edesauttaa nukahtamista ja nukkumista, sen laatua. Mutta taas, jos se toteat, että semmoinen raskaampi liikunta vaikuttaa sun nukkumiseen, niin silloin sellaisilla hankalilla vuoroilla, niin tee sitten kevyempänä se liikunta tai mieti sitä liikunnan sijoittamista johonkin muuhun ajankohtaan, jos se on mahdollista. Eli muutamia perusjuttuja, jotka itse asiassa koskee vähän kaikkea. Eli kun puhutaan liikkumisesta, puhutaan syömisestä, puhutaan unesta, niin ne kaikki nivoutuu yhteen ja siellä on aina asioita, jotka vaikuttaa toiseen. Ja sen takia tämä vuorotyön rytmittömyys tai sanotaan, no se voi olla hyvinkin rytmistä, mutta se voi olla kiertää sillä lailla, että se sotkee sitä oman elimistön rytmiä merkittävästi, niin sen takia on tärkeää nämä kolme asiaa erityisesti huomioida siellä jokapäiväisessä arjessa, että pyrkii näiden kolmen liikunnan, ravitsemuksen ja unen kautta löytämään apua, auttaa sitä omaa kehoa, kroppaa palautumaan niistä vuorotyön rasituksista. Eikä vaan voivotella, että voi, tämä tilanne nyt on vaan tämä ja toivottavasti mä kestän nyt sinne eläkeikään asti, kun ei tässä nyt ole tulossa muutoksiakaan. Eli oma vastuu omalla tavallaan siitä tekemisestä, tehdään siitä sellaista, mahdollistetaan edes se kehon palautuminen näistä rasituksista. Ja kun lähdetään tapoja muuttamaan, niin se on aina sellainen asia, että jos se tuntuu haasteelliselta, niin kokeile sitä asiaa kerran. Otat jonkun pienen jutun sinne. Yksi asia sinne omaan vuorotyön arkeen, joka on erilainen kuin mitä on aikaisemmin. Viisas oppii virheistään. Eli viisas ei tee samaa asiaa kahta kertaa ja oleta, että toisella kerralla tulee erilaiset tulokset, vaan kokeillaan sitä asiaa kerran, mietitään, pohditaan, miltä se tuntuu, oliko tästä mitään apua. Jos ei oikein osaa sanoa, niin kokeile toisenkin kerran, mutta pohdit aina, että mitä tämä tuntuu, oliko tämä hankala toteuttaa, toisiko tämä jotain lisäarvoa mun palautumiselle tai hyvinvoinnille, vai mikä tämä on tämä juttu, vai otaanko joku toinen asia, jota lähdetään viemään eteenpäin. Eli tuo kerran on aina sellainen hyvä, millä vähän tutustuu siihen, että okei, onko tämä sellainen asia, jota voisi lähteä viemään eteenpäin. Hyvä. Ruvetaan olemaan aikataulunkin mukaisesti pikkuhiljaa tämän webinaarin lopussa. Lupasin tuossa lopuksi vähän, tai alussa, että juttelen vähän meidän verkkokurssista. Eli me tämän aiheen ympäriltä vielä tähän lisäksi otetaan stressihallintaakin mukaan. Alkaa verkkokurssit pyöriä tuolla alkuvuodesta ja niistä sitten toki lisätietoa saa meiltä meidän nettisivujen kautta tai meiltä suoraan kysymällä. Ja me tosiaan niin rakennetaan verkkokurssi tämän aiheen ympärille, joka on sitten laajempi ja nämä kaikki osa-alueet käsitellään omina kokonaisuuksinaan. Niin kuin sanottu, tämä on iso asia, merkittävä asia ja kaikista näistä aiheista löytyy kyllä kerrottavaa. Mutta tässä vaiheessa haluan kiittää teitä mielenkiinnosta. Toivottavasti saitte tästä jotain ajatuksen juurta ja ennen kaikkea ainakin sen, että vuorotyössä on mahdollisuuksia. Eli ei ole pelkästään haittoja. Niitäkin ikävä kyllä on, se on fakta, mutta siellä on myös mahdollisuuksia, kun ne vaan sieltä löytää. Mutta kiitos tästä. Toivotan oikein mukavaa työpäivää ja joulun odotusta kaikille ja tervetuloa taas uudestaan seuraaville webinaareille, joita tässä taas sitten alkuvuodesta järjestellään. Kiitoksia ja hei hei! Thank you.